Tervetuloa kalevalaisten mysteerien ääreen. Minä olen Elias, toimin teidän oppananne ja tässä on minun apurini Kaspian. Ja olemme menossa kohti muinaissuomalaisia mysteereitä ja sekä samalla teidän omaa sisäistä maailmaanne kohti. Nyt kun olemme tässä arkisen harmaan maailman ja ikiaikaisen iättömän mystisen maailman rajalla, niin pyydän, että otatte aikaa itsellenne ja mietitte, minkälaisia asioita, ongelmia, haasteita teillä on omassa elämässänne. Ja ottakaa aikaa itsellenne. Ja kuvitelkaa, että olette lähdössä pitkälle sisäiselle matkalle. Ja tältä matkalta tulette löytämään vastauksen sisällänne oleviin kysymyksiin. Ja koska matka on aika vaarallinen ja pitkä, niin pidetään huolta kaikista, että kukaan ei eksy metsään. Pidetään yhtä. Mutta pidemmittä puhetta, lähdetään liikkeelle. Hei, mitäs porukkaa te oikein olette? Me olemme Pyhiinvaelta ja olemme menossa kohti Pohjolaa. Ketä te olette? Joo, minä olen Lieto Lemminkäinen. Ja tuossa on tyttöystäväni Kyllikki. Ehtoota koko väelle. Hauska tutustua. Me nyt lienemme Kalevalan kankahilla. Kalevalan kankahilla hyvinkin. Karua, vähän vesiä ja soita. Kesällä joskus kaunista. Syksyllä pimenee ja talvet ne vasta kylmät. Ja ankeat. Vai näin. Ehkä meidän parempi jatkaa matkaa. Lähdetään. Hei. Ottakaa meidät mukaan. Joo, ottakaa meidät mukaan. Meitä on Aimo Sakki. Kyllä sinne nyt vielä pari mahtuu. Luuletko? Minkä takia teidät juuri ottaisimme mukaan? On niin tylsää täällä. Tarvitse seikkailua. Ai seikkailua sinä tarvitse! Pohjolassa on kuulemma kauniita neitoja. Silloin kun se ei ole sotimassa, niin se on saaressa neitoja lempymässä. Jaa, ja kukahan lähti eilen tyttöjen kanssa bilettämään? No mitäs, luuletko, että olet kotona, niin mihin? Kyllä minä tiedän, mitä partasuita. No niin, lopettakaa! Teillä taitaa olla ihan tarpeeksi ongelmia. Olette tervetulleet joukkaamme. Lähdetään. Joo. Poika, Lemminkäinen. No terve muori. Terve, mihin sinä olet matkalla ja keitä nämä kaikki ihmiset ovat? Kuule, Pohjolaa matka nyt vie. Loppuu se nurkissa kituminen. Täällä on niin piru ahdastakin. Pohjolaan ei, älkää sinne menkö. Paha paikka. Moni on mennyt, harva on palannut. Jääkää tänne. Kyllä me mahdutaan sinne. Teillähän meni Kyllikän kanssa niin hyvin. Väistä mutsi. Sä nyt enää mun elämästä päätä. Pohjolaan nyt matka vie. Onhan meillä kännykät. Miten se akku loppuu? Niin se loppuukin. Kaikki puhelimeen, vai hyvänen aika. Oletteko te kaikki menossa sinne? Joo. Voi sen. Hei hei. Onhan se peri harmillista, juuri äiti yrittää estää sielun matkalle lähdä. Sano Elias muu. Minne matkamuukalaiset? Kuka uskaltaa astua Pohjolan esikartanoihin? Minä. Me olemme vain joukko Pyhiinvaelta. Olemme menossa Pohjolaan. Kukas te olette? Minä olen Louhi Pohjolan emäntä. Mikä on asianne? Pyydämme lupaamme astua Pohjolan perukoille. Etsimme vastausta mysteerien mysteeriin ja valoa pimeyteen.
mysteereihin. Valoa pimeyteen. Matkanne on evätty. Te jatkatte matkaa pimeydessä. Malta hetki louhi ennen kuin tuomion langeta. Maksamme mitä pyydät. Vai mitä? Ei. Jos hiiden hirven hiihdätte, niin ehkä hieman kasvatte. Hiiden hirvi? Sen sarvis aurinko Pohjolaan kulkeutuu, tuokaa sen minulle, niin ymmärrätte. No sehän on pikkujuttu. Käydään hakemassa. Joo. Mun mielestä se ei ole Pohjolan akka. Mun mielestä se on pikemminkin Pohjolan. No niin, hyvä herrasväki. Tänä iltana meillä on suora lähetys Hiittolasta. Luvassa kuuluisuuksia käsiä useasta eri maasta. Luvassa jännitystä, romantiikkaa ja huumoria. Elikkä Hiiden Hirvi Show! Mutta sitä ennen mainoksia. Ostakaa korunne Kalevala korusta. Traditionaalista makua Kalevalan henkeen. Ja kun juotte Pellamon lähdettä, niin teille kasvaa sarve! Nouskaa välittömästi! Ei hiiden hirvi löydy illuusioiden maailmasta. Se, joka aisteensa perässä juoksee, uppoaa suohon. Harha on vain kaikki katoava. Eihän kukaan peiliä kampaa. Matkamme jatko tuolle. Niin, eiks hän kampaa peiliä? Täällä on ihmisiä. Hei, tuolta on nähty hirviä. Lähdetään jahtaamaan hirviä. Joo, lihaa, verta! No ne takaisin sieltä! Ei hiiden hirvi ole lihaa ja verta. Se vain kärsimystä itsellä ja muille tuottaa, joka hengen ahneudessaan riistää. Suohon uppoaa se, joka aisteensa perässä juoksee. Se, joka antaa, saa. Se, joka ottaa, menettää. Joten maalle antakaamme osuutemme. Mielikkei metsän eväntää puhas vuori muoto kaunis. On kultaiset avaimet renkaautaneen. Kultaa kulkemaan, hopeaa vaeltamaan. Miehen etsivän eteen, Vanelian astelissa. On kultaiset avaimet
Olkoon vaki matkassanne. Olkoon vaki matkassanne. Olkoon puhtaus tiessä. Olkoon vaki matkassanne. Hienoa! Hyvin tehty. Ette ole enää pelkkiä lapsia, mutta sielultanne silti liian nuoria. Tuokaa minulle hiiden tulinen ruuna, niin kasvatte kypsemmiksi. Enpä ole ennen nähnyt noin monta typerän näköistä kulkijaa! Oletteko kenties sukukokoukseen menossa? Olemme joukko pyhiinvaeltajia. Mitä? Olemme Louhen käskystä etsimässä hiiden tulista ruunaa. Mutta en tiedä lainkaan, mistä voisimme etsiä. Tiedätkö sinä siitä jotain? Tiedänpä hyvinkin. Hiisi olen itse! Ja ruuna on kulkuneuvoni! Yeah! Mutta ruuna ei teille anna! Sillä kukapa voisi mielen hallita! Minun voimastani ajatus laukkaa! Ja laulut reikaa! Kepä vois sen kesyttää? Jalkaa vatsakurimaan, kun ohjaksissa olen minä! Ei jaksaisi töitä tehdä. On niin paljon haastavampiakin asioita. Katsokaa, kaunis nainen tuolla. Lankaan menitte! Näettekös minä ruunahallisen? Soidullani mielenne valaisen. Te ette voi ruunahallista. Ja lopulta kuitenkin huomaatte, että minä vien voiton. Ja pitäkää kiirettä. Supermarketissa alennusmyynti enää muutamia minuutteja. Voi olla, että ruuna sinua hallitsee. Kyllä. Mutta et voi sille mitään, joka sinunkin mieltäsi hallitsee. Mikäs se olis? Lempinkäinen. Loitsehan loitsujasi. Oi ukko ylijumala, ukko pilvenpitäjä, haattaroiden hallitsija. Oi ukko ylijumala, ukko pilvenpitäjä, haattaroiden hallitsija. Kausen luontosi luovesta annalta haltia. Niin nouse ilman nostamatta tervaa. Naltakin kädet. Oi ukko ylijumala, ukko pilvenpitäjä, haattaroiden hallitsija. Oi ukko ylijumala, ukko pilvenpitäjä.
pitäjä hattaroiden hallitsija. Silmaa kaikki ikkunoiksi. Rautaset raakeet, Lasteiäiset jäähyttimet. Harjalle hyvän hevosen hien laukin lautasille. Oh, Herra armahda meitä. Kuule minun hentopieni rukoukseni. Kaikki maailman jumaluudet. Kuulkaa minua, kääntykää minun puolelle. Luulette, että voitte voittaa minut uskonnolla! Luulette, että voitte voittaa minut kauniilla sanoilla! Tämä ei ole mitään uskontoa, tämä on valtaa kaikki valtiaan. Mitä? Elias, tule! Otetaan hiisi ratsailta! Laiteta tätä väkivallalla! Ihan kunnolla vaan! Se voi olla ihan hyvä mies! Ei tuo siltä näytä. Hei, nyt on ratsu minulla! Hoppati, ei jaa! Hoppati, ei jaa! Mainiota. Hyvin tehty. Ette voi kuitenkaan vielä astua Pohjolaan. Vaikka olette kypsiä, täytyy teidän vielä pudota puusta ja kuoriutua koteloistanne. Menkää ja tuokaa minulle joutsen Tuonelanjoesta ja viekää samalla sinne miehen korokin. Se on matka Tuonelaan. Se on matka Tuonelaan. Niin. Elias! Kyllikki pienet terästä! Lempo! Kotto! Voi teitä, suru tulkoon! Kuolo teidät kohdatkoon! Kun minua vastaan käytte, syntipukin teitte, ja vielä joutsenta lyötte! Ja pyhää vastaan käy se katuassaan, ja puhtaan hengen tappaa pois. Se vaan itseltään vie hengen pois. Pirukaa nyt siinä kukkaroittenne kanssa, kun kuvittelitte, että voitte selvitä kärsimyksistä ilman rangaistuksia. Oi demoni kantajani, vaivan nähnyt vaaliaani. Tietäisitkö, tuntisitko, missä on poikasi Poloinen? Tokipaa tänne rientään tulisit, avukseni ennättäisit, pelastaisit Poloisen. Tältä tieltä kuolemasta, nuorena nukahtamasta, verevänä vieremästä. Nouse pois makoamasta, ylene uneksimasta, näiltä paikoilta pahoilta, kovan onnen vuotehilta.
Johan oli kokemus kyllä. Oli tuo. Oipas hiisi vihainen. Varmaan suuttuu, kun veimme se ruuna ja kahlitsimme. Odotas, kun saan sen paholaisen käsiin. Tuolla se on, Elias! Hiisi on ykkönen! Älkää olko vaan mukananne Pohjolaan! Louhi minut houkutteli surmatekoon! Syytön mies minä olen! Pääsekö mukaan Pohjolaan? Hyvät miehet! No totta kai sinä Pohjolan pääset. Pääsekö? Mege vaan! Siitäkö se oli vaan Mäkin kiinni? mukaan! Tähän se olikin. Mäkin tahdon Pohjolaan mukaan. Sinähän olet jo joukossamme. Hiisi pääsee Pohjolaan! Yeah! Lienee parasta, että minäkin liityn joukkoonne. Olet enemmän kuin tervetullut joukkoomme. Eiköhän aika ole lähteä Tuonelasta. Jatketaan. Hei siellä! Päiväätä. Sattupa hyvin. Minulla on reitti hukassa. Minä olen Pohjolaan menossa Louhin tilukselle. Olisiko osviittaa antaa kulkijalle? No sepäs sattui. Me olemme juuri näiden pyhiinvaeltajien kanssa menossa Pohjolaan. Liity vain joukkoomme. Joo, no päivää. Täytyy tässä esittäytyä. Minä olen Seppo Ilmarinen. Takoja ja nykyään. Itse Seppo. Todellakin hauska tutustua. Päivää. Terve, Lempo. Terve. Terve Ilma. Minä olen Elias Lönnroth, heidän oppaanansa. Hauska tavata. Olemme menossa... Aimo Veikko. Olemme Pohjolaan menossa etsimään valoa pimeyttä ja ratkaisua mysteereen. Kyllä onkin ollut pimeätä. Mikä sinut sinne vie? No, minulla on Louhen kanssa vähän bisneksiä. En tiedä, viittinkö niistä kertoa tuota. Jaa. No, voinhan mainitakin. Minä olen Sampoa menossa takomaan. Ajattelin Sammon laittaa Pohjolan emännälle ja siinä ehdottaa kytkykauppaa sitten, jos hän tyttärensä minulle. Tulihan se sieltä. Ai, itse Tällaista. Louhen tytärtä vai? Miten mahtaa, onkohan tyttö saatavilla vielä? Louhi on kyllä aika hankala tapaus. Olemme juuri kaikki menettää henkemme hänen pirullisessa ansiossa. Siis mitä? Vieläkö te kiusan kappaleet hengissä olette? Minkälainen koettelemus minun täytyy vielä järjestää, että te enää takaisin tulisi? Oi, hyvänen aika. Sijoit siinä. Oi. Tätä on odotettu. Ai, sinä olet Seppo Ilmarinen. Miehet on Sinua saanut. onkin jo odoteltu. Sinä odotat minua. Kyllä. Mutta tulitko sinä tänne Sampoa takomaan vai tytärtäni havittelemaan? No jos nyt asiaa puhutaan, niin jos minä ensin Sammon laitan, niin kyllä minä mielellään hän ottaisin sitten. Hän sopii niin hyvin tähän kaikkuun. Sinä olet kyllä hyvämaineinen ja tauntataidosta on aina hyötyä. Kyllä minä hyvänä häät pian. Saattaa olla. Saat kyllä ennen häitä tehdä vielä monia vaativia ansiotekoja. Niin kuin kuten esimerkiksi mitä? Aloita kuitenkin Sammosta. Saat parhaat mieheni käyttöösi. Jaha, missäs niitä mahtaisi löytyä? Kai ne melkein tässä on. Sampo tao. Taos Sampo, Sampo tao. Taos Sampo, Sampo tao. Taos Sampo, Sampo tao. Taos Sampo, Sampo tao. Wow, man. Mitäs on, Louhi? Pääsemmekö mukaan Pohjolaan? Tässä vanan vedessä. Harvoin sitä oma tytär naimisiin menee. Saatte auttaa kaikki häiden valmisteluissa. Taos Sampo, Sampo tao. Taos Sampo.
Saatko minä sanon? Tuosta noin! Tuosta noin! Tuosta! Kuinka työ sujuu? Katso itse, kyllä siitä sampolaita saa. Äiti, kamera! Vai kuin on häidenlaita? Joko he tyttö laitettaisi? Onko häälippu uunissa? Malta jo mielesi takoja. Sinulla on vielä paljon töitä jäljellä. Tule, katso. Katso tuolle. Tuolla! Siinä näkisti minun opastat. Tuolla on peltokiitä täällä. Katso. Mene ja kirja. Oletko? Kyllä minä asettautan matkaa, jos minun tollanen työ pitää hoitaa. Ota myös nämä hirven sarvet. Tulinen ruuna, kultainen jouten naura. Kauheasti kiitoksia, kauheasti kiitoksia. Ja luota minä laitaan. Hoimaton Jumalan luoma, kuukana silokkoasi, kempää käski ja kehoitti, etäsi pystyssä pideä. Kaulan Martta kankeata, pois nyt sieltä, poikki laita, etsä kulahan kurja, alas kurkoon puole. Ei lauta, ei rikko, nyt tuolta pääsi nostat, ukko pääsi särkeneevi, nuolilla, verkillä, rakeilla, nautoisilla. Jo nyt kynsin Kyysen pellon. Mie vakoilin tuomaan Matosen, joko nyt tyttö työnnettäis. Ainoakseni annettais. Kuinka se on Sammon laita? Kuin on Sammon laita? Kyllä valmistuu. Iisi takoa. Siinähän tuo valmistuu, kun miehesi takovat. Näin on. Hyvä. Sillä aikaa kun miehet valmistelevat, sen on minulla sinulle muutama tehtävän. Voisit vaikka alkajaisiksi tuoda Tuonelan karhun. Sitten suistat Manalan suden, jonka jälkeen voit kalastaa Tuonelan joesta suuren suomuhauen. Mitä se onneton nainen haastat? Se on tahnen nainen. Lemmin kesälläkin oli ainoastaan 3 ansiotyötä. Siellä minulle 5 työtä on lykkäämässä. Jos sinä haluat tyttäreni, niin on sinun parempi kotella. Jos minä haluan tyttärisi, minä otan sen. Yritä. Kyllä minä Louhi sinun työt hoidan. Sijoit siinä. Ota tämä valkoinen hyö. Se suojaa sinua karhun kanssa. Kiitos, kaloni.
Karhu! Älä minua tapaa. Olen ystäväsi ja tiedän millä asioilla liikut. Älä sinä Otso selitä! Valmistaudu kuolemaan! Minä panen kylmäksi nytten! Jos minut tapat, kyllä Pohjolan padat päiväksi täyttyvät. Mutta jos et minua tapaa ja säästät henkeni, viisaudellani voin sinulle antaa. Lukemattomat sukupolvet jälkeesi kantavat hedelmää. Mitä siellä selität? Sä yrität vaan henkes pelastaa! Minä luulen, että minä laitan nyt. Minä laitan tästä nytten. Maltahan mielesi, kuinka usein olet kuullut karhun puhuvan? Tottahan siellä haastat, ei me en oo kuullutkaan. Kerro siellä asiassa, minä kuuntelen. Mut ellei tuo minua miellytä, niin siellä tiedät. Kuulehan siis. Aikojen alussa jumalat ottivat tähtien ytimen. Kaikkien tähtien ytimet ja tekivät niistä olennon, joka sisälsi kaikki ihmiset, eläimet ja kasvit. Mutta tämä olento tuli liian itsenäiseksi ja unohti Jumalan lait. Viisaita haastaa. Minä kuuntelen! Tämä ei miellyttänyt jumalia, vaan ne päättivät ottaa tältä olennolta pois sen väen. Ne pirkkoivat sen kappaleiksi ja näistä kappaleista syntyivät elämän siemenet, eläimet ja kasvit. Ja ne päättivät lähettää nuo siemenet meteoriitteiden muodossa ja niiden kanssa maan päälle. Näin eläimet ja kasvit syntyivät. Ihminen on tuon alkuperäisen jumalolennon ilmentymä, mutta kuin tyhjä kuori ilman väkeä. Ja nyt se väki juoksee kaikkialla eläiminä. Aatella. Tuonko tähden louhi sitten laittaa minutkin tällä ravaamaan? Senkö tähden? Maltaan vielä. Mutta tämäkään ei miellyttänyt jumalia. Sillä nyt ei ollut enää kukaan edustamassa tuota alkuperäistä olentoa. Jumalolentoa maan päällä. Niinpä ne päättivät antaa ihmiselle vielä yhden mahdollisuuden. Ne loivat oppimisjärjestelmän, jossa ihminen oman moraalisen kehityksensä mukaisesti voi vähitellen saada väkensä takaisin. Mutta vain puhtaimmat voivat lopulta saada takaisin alkuperäisen Jumal-hahmonsa. Ja vaikeita haastat, mie kaikkia tahdo ymmärtää. Mut mie kuuntelen kyllä. Kerro minulle. Kuulehan siis. Kun ajoitte hiiden hirveä, hiiden hirvi oli alkuperäisen olennon aistien voimat, jonka avulla se saattoi aistia kosmiset värähtelyt ja liikkua eri tietoisuustasojen välillä. Ja nämä voimat tulivat Perseuksen tähdistöstä. Saadakseen takaisin nämä voimat on hallittava aistinsa ja vältettävä väkivaltaa. Minä on yrittänyt, minä on lempeä mies, minä ei turhaa tapa. Minä on hyvä mies. Hyvä. Ja hevonen on alkuperäisen olennon mielen ja ajatuksen voimat. Ja näiden voimien avulla se pystyi liikkumaan ajassa ja paikassa. Ja tämä voima tuli Pegasoksen tähdistöstä. Ja saadakseen takaisin nämä voimat on mieli saatava
hiiden hallinnan alaisuudesta ja jälleen Jumalan lakien alle. Minä kuuntelen. Ja joutsenen tähdistöstä. Se oli alkuperäisen olennon puhtaus ja kuolemattomuus. Ja saadakseen sen takaisin oli selvittävä hengissä kuolemasta. Kyllä tässä on selvitty kuule ihan riittävästi. Ja käärmeet, jotka sinäkin kohtasit. Käärmeet ovat alkuperäisen olennon maagiset tahdonvoimat. Ja ne tulivat käärmeen ja lohikäärmeen tähdistöistä ohjelmoiteen. Saadakseen nämä voimat takaisin on aivojen väärät ohjelmoinnit purettava noin sydämen synnin siemenen. Oi. Ymmärrätkö? Kuka menneitä muistaa sitä tikulla silmää? Ymmärrätkö? Minä ymmärrän kyllä. Ja minä karhu. Minä olen Otavan ja pienen karhun tähdistöistä. Minä olen taito käyttää voimaa ja äärimmäisen väkevästi, mutta samalla lempeästi. Ymmärrätkö? Minä luulen, että minä ymmärrän. Ja saadaksesi nämä voimat takaisin, sinun on harjoitettava äärimmäistä armeliaisuutta ja anteeksi antoa ja käytettävä niitä kaikkein suurimpina sotataitoinasi. Ymmärrätkö? Siet vähän kyllä. Menehän nyt, sillä sinulla on vielä 2 eläintä kohdattavana. Vuota. Minun täytyy lauhelle todistaa, että minä tapasin sinut. Ilmiä hänelle näytän, että minä sinut näin, kohtasin. Puhuin, haastoin. Katsohan. Tässä on yksi hampaani. Anna se louhelle. Se riittää hänelle. Se oman hampaas minulle annoi. Mene Seppo Ilmarinen, mene. Kiitos. Jatka matkaasi. Kiitos, kauheat kiitokset. Kiitos. Hän minulle oman hampaansa antoi. Siinä on meillä karhuu kerraksi. Mikäs karvatuuri se sieltä tulee? Sus! Haa! Ja verihurmokseen äidyn! Älä minua tapa. Maistun pahalta ja kuolleena en voi kertoa sinulle viisauttani. Mie verihurmokseen äidyn! Haa! Sinä taisit kuulla, mitä minä haastoin karhun kanssa. Sinä yrität samalla keinoin nahkas pelastaa. Nahkani ei ole paljon arvoinen. Sen minä kyllä tiedän! Se on katoava, kuten sinäkin. Tieto taas on ikuista. Niin kauan kun on sen haltioita. Minä olen ne vaistot ja vietit Lopuksen tähdistöstä, jotka saivat alkuperäisen olennon lankeamaan. Ai sinä olet se! Minä luulen, että minä lasautan nytten! Hän ei kestänyt minun voimiani, minun ulvontani. Kutsuu verenhimoiset voimat liikkeelle! Kuitenkin niitä oikein käytetään
voit voittaa ja löytää sydänpäsi syvimmät voimavarat. Silloin ne muuttuu suojelevaksi ja lempeäksi. Oot sinä tosissas? Olen! Ota tästä pala minun hännästäni louhelle vietäväksi. Kauheat kiitoksia. Siinä on minun kaveri kerrakseen. Kauheat kiitoksia. Voi minua poika polosta. Työ ei tekemällä lopu. Tuosta narraan kuule. Tuosta sinne narraan kuule. Päästäminen vapaaksi sekin väkivaltainen tyranni. Ja miehenne laskeelle kerran mille totuuttasin. Viisauteni on elämänne arvokkaan ja olen valmis suojelemaan totuutta. Ha! Laitullani laitin sinut vangiksi! Tulisen koton kynsiin! Miehet voit totuuttas viedä mukana Jumalan linnun nokassa roikkuessasi! Omat voimasi itse väkeä kaikki vallat. Kerron viisauteni, jos päätät minut vapaaksi. Ja kerran, niin minä saatan päästää. Kiitos. Alkuperäisessä olemuksessa nyt kalat oli kuin muistin ja viisauden voima. Kyky liikkua alitajunnan syvyyksissä. Kalojen tähdistöstä. Me tuomme esiin sen, mikä on kätkettynyt ja potentiaalista. Sekä palautamme takaisin kokemuksen kaiken ykseydestä. Saadaksesi voimani sinun täytyy puhdistautua ja nähdä kaikki elämät olevat samanvertaisia. Sinun täytyy luopua kaksinaisuuden harmasta, ajatella rakkaudella niin hyviä kuin pahoja. Annan sinulle yhden suomuistani louhelle vietäväksi. Voit sen heijastuksia katsomaan, nähdä niin menneisyyteen, nykyisyyteen ja tulevaisuuteen. Joo. Voinko mennä jo takaisin veteen? Messias ja kuivut, suomut kuivut. Kauheat kiitoksia. Autaks minä sinua? Auta! Minä autan. Heitä minut veteen! Mä menen sinne. Ja minulla alkaa olla työt tehty. Louhi! Minulla alkaa olla työt tehtynä täällä! Louhi! Arvon herrat, voitteko käydä oikealle puolelle ja arvon rouvat, voitteko käydä vasemmalle puolelle? Minulla on vähän tuliaisia tässä sinulle. Jos tuosta katot, niin on siinä kuule karhun hammasta kerrakseen. Ai tuossa tuo on, anteeksi. Täältä tulee kuule. Mitä pukkikontista kaivaa. Siinä on tuonen karhun hammasta. Tuonelan hauen suomu siinä ja täältä tulee Manalan suuden turkkia. Se on hänen häntäänsä. Työ on tehty, minä odotan palkkiota. Hienoa, hyvin tehty. Oot siellä tyytyväinen? Entäs Sampo?
Mie luulen, että Sampo on valmiina jo. Kuin se on Sammon laita siellä? Se on kuule ihan sinun omien miehen käsissä. Se olis valmis, ei ole mitä minun. Erinomaista. Hyvin tehty. Olet suorittanut kokeesi täydellisesti. Katso, tuolla on tyttäreni. Mä vaanan luoksesi laskeudun ylhäältä päivällästä. Pimeyteen sua seurasin, miks sä etsyit Pohjolaan. Salaa korvaasi kuiskasi, sä kotiin lohdaatiin. Kun sua silloin niin kaipasin, sä palasit luokseni. Taas kirjokannen alla. Kun päivä yöhön kietoutuu ja kaksi yhteen yhdistyy. Synnyin maahan pimeää Pohjolan porukoille. En nähnyt sun valoas, en kuullut sun vaas. Mä yksin pimeässä harhailin, sua etsin varjoista. Silti kuulit kaipuuni tuskaisen ja palasit luokseni. Sydämessä taho äänesi, se mua kutsuu rakkauteeni kuin se. Näin Pohjola-häitä vietetään, taas kirjokannen alla. Kun päivä yöhön kietoutuu ja kaksi yhteen yhdistyy. Näin Pohjola-häitä vietetään, taas kirjokannen alla. Päivä yöhön kietoutuu ja kaksi yhteen yhdistyy. Olemmeko valmiita? Olemme kokoontuneet tänne väen kaikkivaltiaan kasvojen eteen saattamaan yhteen Seppoa Kalevan Kankahilta ja Pohjolan tytärtä Kaunista. Tietäkää, että tämä ei ole vain tavallinen liitto miehen ja naisen välillä, vaan tämä on pyhä liitto kaikkeuden sielun ja yksilön sielun välillä. Olemme aivan kaikki tästä osallisia. Kuten päivä ja yö ovat normaalisti erillään, mutta tulevat iltahämärissä ja aamun koittaessa yhdeksi, niin liittäkäämme nytten yhteen ukon
ja Akan nimissä, sielu ja ylisielu, ikuiseen avioliittoon. Kolmannen kautta heidät jälleen yhdistetään. Menkää ja tuokaa tähtien valo ihmisten sydämiin. Näin Pohjolan häitä vietetään, taas kirjokannen alla. Päivä yöhön kietoutuu ja kaksi yhteystyy. Arvoisat häävieraat, olemme saaneet nauttia Hääpärin uhkeasta kauneudesta. Kaivautukaa esiin sieltä. Teidän hyvästä seurastanne ja ukkoylijumalan armosta. Mutta meillä on jäänyt selvittämättä se mysteerien mysteeri. Eikö sitä varten tänne tultu? Mysteeriä selvittämään. Edes minä en tiedä vastausta tuohon kysymykseen. Enkä edes tiedä, mistä sitä voisimme etsiä. Mutta minä tunnen erään miehen, joka maineeltaan on tietäjä iän ikuinen. Hän jos kuka tietää vastauksen mysteeriin. Hän asustelee tässä jossain lähistöllä. Väinö, missä on se Väinö? Väinö, Väinö, missä on se Väinö? Haa! Kappas koko hääväki. Mikäs teidät saa tulemaan luokseni? Näin sankoin joukoin. Arvon Swami Maharaj. Bhagavan Väinö. Bhagavan. Älkähän nytten. Sitä paitsi nimeni on Sri Swami Väinämöinen. Bhagavan Väinö. Bhagavan. Olemme suoraan etelästä tulleet tänne Pohjolaan etsimään vastausta mysteeriin. Mutta kukaan meistä ei tiedä sitä vastausta. Ja kuuleman mukaan sinulta voisi kysyä. Tai ainakin saada vinkkiä. On kysymyksenne mysteeri itsekin. Kertokaahan hieman tarkemmin. On mysteerien mysteeri, arvoitus tai tehtävä, kuten munan solmuun vetäisi solmun tuntumattomaksi. Eihän tuo mikään ole mysteeri. Aikojen alussa sotkamunan solmuun laittoi, kun tähtien siemenet
maahan meteoriitteina satoi. Silloin Venemoon istutin itsestäni itseni. Ja sieltä taas elävänä pulpahti. Ei ollut mysteeriä sanoissasi. Ja neitä sen varmaan myös pian oppii, kun pääsee Seppo vähän takomaan. Sinä oot suplikki miehiä. Vaan kerrohan Bhagavan minulle, että kui sul käis jouhen halkaisu veitsellä kärettömällä. Sas se! Ei tarvitse veistä terävää se, joka on nokkela sormistaan. Mutta todella ajatuksen halkaisee keskittynyt mieli. Ilman sitäkin nokkelat sormet toiseensa sotkeutuvat ja mahtisanat pistävät itseään. Ken ajatuksen halkaisee, se löytää elämän lähteen. Silloin elämän muna kahdeksi jakautuu ja siitäkin vielä monistuu, kunnes kokonaisena ihmisenä ilmestyy. On kaikki vain tanssia supersäikeiden, DNA-rihmojen ja gravitaatioaaltojen. Jai Bhagavan! Bhagavan Väinö! Väkevästi haastit! Mites? Oliskos mysteeriä kerrakseen, jos kiskois kivestä tuohta? Eihän tuokaan ole mikään mysteeri ole, sillä pienessä kivessäkin on suuri voima. Mitä pienempi, sen suurempi voima on. Ja senhän myös Seppokin hyvin tietää. Kyllähän mie Seppänen tuon tiiän. Mut rullavuorta mie en tähän sotke kyllä. No ei kannatakaan. Oliko teillä mitään muuta kysyttävää? Mitenkäs rikkoisit jäästä aijaksia? Ilman pilkkeen pirahtamatta palasen paukkumaan. Kalkkeen kopsahtamatta. Kah. Vastaappa siihen, viisas. No kah. Minä sanon, että pah teidän ajattelijanne. Oi. Paasti sanoin. Täytyy ymmärtää, että tämä maailmankaikkeus on jättimäinen hologrammi. Kun aikojen alussa kaikkeuden isän kasvot heijastuivat luomisen valtameriin. Silloin kuun valo jäädytti meren, jolloin siihen tallentuneet ajatusmuodot heijastuivat poikkipuiksi DNA-rihmastoon, etenkin silloin kuin kuun valo ja auringon valo jäädyttivät, tarkoitan siis sulattivat meren. Tällöin siihen tallentuneet ajatusmuodot muodostivat DNA-rihmaston, josta taas auringon, kuun ja tähtien valot heijastavat ne hologrammiksi kaikille elämän muodoille. Jai! Bhagavan Väinämöinen! Väinö tietää. Mitäs ois, jos kehrävartani murusista veistäisit Venosen ja kalpeminen kappaleista ja Venosen työntäisit vesille ilman polven polkamatta, ilman käden kääntämättä, ilman pään nyrjähtämättä? Viisaasti haastat, mutta kyllähän tuo mysteeri on, mutta ei kyllä aivan mahdoton. Sillä kerran minäkin veistin Venosen kehrävarteni murusesta kalpimeni kappaleista ja sen pistin vedelle ilman polven polkematta, ilman käsivarren koskematta. Oli tuo teko viedä hengen multa, mutta jos en olisi kuollut, en olisi löytänyt veneen syntysanoja. Älkää ottako liikaa nektaria, se on niin voimallista, että sinä et kestäisi sitä. Mikä on nektari? Se on viini. Somaa. Vielä haluan sanoa tähän yhteyteen, että veneen valmistussanat löytyvät kuitenkin vasta Antero Vipusen kirasta. Eikö somasta? Sekin on liian voimakasta ainetta sinulle. Mutta kerropas, missä on veneesi nyt? Sen valo aina läsnä on, kun siihen astuu keho jää, mutta sielu matkaa halki taivaan. Hei! Onko tuolla veneesi mysteerien mysteeri? Haha! Ei, se on pelkkä mysteeri. Mitä? Kerro meille mysteerien mysteeri! Älä pyytää! Älä mennä! Kerro! Vanha viisas! Pyytää matkaa! Älkäähän nyt. Kyllähän minä kerron teille mysteerien mysteerin. Mutta sitä ennen laulan hieman teille
Ja sitten, kun tuotte minulle sammon, niin minä kerron. Otahan Seppo tuosta vähän auringon valoa pimeyteen. Jai! Mikä toi sun? Peliaurinko? Se on sinun puhdas tietoisuutesi. Jahas. Tämmöisen Lektra on kadonnut. Täällähän se on. Jai. Tämä veneen valmistus on myös hyvin tarkkaa viritystoimintaa. Me kaikki hienojakoiset kehot ja psyykkeen osat värähtelevät samoilla taajuuksilla. Muuten kaikki on pelkkää kaaosta. Jahas, vene ei ole kyllä ihan vielä vireessä. Anteeksi, kauheasti anteeksi. Mutta samalla kun näin viritämme, niin viritämme tietoisuutemme kohti kosmisia taajuuksia. Tule tänne kiveeni. Vahvuutees on tukeni. Tule tänne kasviini. Ootan tuoksus minulle. Tule tänne lintuni. Tuomaan taivaan viestisi. Tule tänne kalani. Oothan sä mun veneni. Katse korkeuteen, ilani tulisee, koulun mäikuleen, on aika loppuun, niin myös alkuun, kun kaikki yhteen kootaan vuoseen. Tule tänne hyönteinen. Niin mä työsi palkitsen. Tule tänne liskoni. Vahvuutees on turvani. Tule tänne nisäkäs. Ootan sä mun apuna. Tule tänne
tänne enkeli. Kotiin viet hän takaisin. Sampo! Oo! Kuinka se nyt tulee? Oot sitten Sammon! Tuo mitä on, sydänvereni siihen Oot äijä! Sampo! Tuokaa Sampo takaisin! Älä mä vikise! Aina se sitä Sampoa. Minä haluan Sammo takaisin! Aina sinä sitä Sampoa sitten. Mutta valtahan mielesi. Maanemoinen. Tästä tulee vielä hauskaa. Katsopas maanemonen. Täältä tulee sinulle Sammon salaisuus. Sampo! Tule. Tule Sampo. Tule Sampo ulos sieltä. Mikä toi? Tuo on sitten Ilmari toi! Mie laitoin. Taisi olla apua neidästäkin. Miten tuo nyt ottaa? Oli hänkys siinä. Miten tän on? Vähän apuna. No niin. Maanemo, äläpä huolehdi. Tässä sinulle siemeniä ja käyttöohjeet, joiden avulla voit tehdä vaikka 1000 uutta sampoa. Erinomaista! Voisitko samalla antaa meidän pyhinvaeltajille myös käyttöohjeet? Ja siitä Sammon ydinsiemen myös kaikille yleisön jäsenille. Väinämöinen, annatko meille mysteerien? Niin, emme vielä saaneet vastausta mysteeriin. Anna tulla! No. Ottakaa yksi jokainen. Mä jäin tähän jumiin tähän Sampoon kiinni. Kerronhan minä teille mysteerin. Kun olette vain tarkkana. Hei, vaihdetaan. Mitä? Vaihdetaan. Käyttöohjeen, niin mä otan nämä. Hyvä vaihtakaa. Sillä Vedbörjare, kansalaiset, ei alkuperäinen olento yksin olisi voinut tehdä tehtäväänsä. Sen takia hän jakoi itsensä moneksi osaksi. Kasveiksi ja eläimiksi. Niiden hahmossa hän viljeli ajatusmuotoja, joita jumalat olivat lähettäneet hänet taivaasta tänne kasvattamaan. Mutta lopussa tulee sadonkorjuun aika. Silloin alkuperäinen olento ihmisen hahmoisena kerää itsensä kaikki elämän muodot ja niiden väen, kasvien, eläinten ja ihmisten väen. Rakkaat läsnäolijat, silloin alkuperäinen olento vie tähdistä tulleen väen takaisin avaruuksiin. Rakkaat kuulijat, astukaa veneeseen ja kiinnittäkää turvavyöt, sillä ylösnousemuksen aika koittaa pian. Taivaasta olemme tulleet ja taivaaseen jälleen palaamme. Jai! Kiitos, kiitos. Saiko kaikki Sammon käyttöohjeet? Ei saatu vielä. Ahaa, jos ne loppui kesken. Aha, siellä jaetaan vielä.
Jos joltain jää saamatta, niin www.kirjakanssi.eu tulee julkaisemaan tuon saman tiedon. Siellä on tärkeää tietoa, miten voi edistyä henkisessä elämässä kalevalaisen mysteeritradition mukaisesti. Kiitämme teitä kaikkia. Kiitos kaikille. Ja pahoittelemme teknisiä häiriöitä. Mutta taivaaseen matka ei estä teknologiaa. Teknologia ei estä sitä. Tämä käsikirjoitus ja ohjaus Kimmo Nordvik. Viisi! Juha Ylinen! Lemminkäinen! Erkki Makkonen! Kyllikki! Anna-Maija! Anna-Maija! Pojalan neito Minna Hirvonen! Seppo Ilmarinen! Ile Olander! Karhu! Juhanna Väriheim! Lemminkäisen äiti Taina Karheenjoki! Louhi! Anita Hirvonen! Louhi! Anita Koivunen! Ja Elias Lönnroth! Ville Johansson! Pappi! Antti Lihavainen! Susi! Pertti! Hyvä Pertti! Sampo Kastian Koivunen! Auki! Yrjö Niini! Metsästäjä Juha-Pekka Vademäki! Hirvipapitar Satu Helen Daniel! Musiikki! Aha, mitä? Hirvipelle! Hirvipelle! Missä? Siellä! Wow. Mörkönäätä! Kitara! Mikko Silford! Bravo! Haitari! Maija Saksman! Tärkeänä avustajana ja henkisenä voimavarana. Prahlad Maharaj! Ja onks täällä ketään muuta, joka oli mukana tässä näytelmässä?